No terve. Tulin tähän mökille pikkusen lämmittelemään takkaa ja ajattelin, että samalla kerron teille vähän suuria uutisia. Tätähän nimittäin on odotettu aika pitkään. Pitkään tässä monet on sitä jo kysellytkin, että milloinko se verkkokauppa aukeaa. Ja nythän se verkkokauppa on sitten auennut. Pikkasen se nyt venähti pidemmälle kuin mitä minäkin alun perin ajattelin, että siinä projektissa voisi sitten kestää. Alkuun tietysti omat haasteensa meilläkin, että saatiin se homma kuntoon, mutta siitähän se kuitenkin ihan kohtalaisen hyvin rakentui, mutta sitten loppujen lopuksi vielä tuli semmoisia meistä riippumattomia viivästyksiä, eli tämä maksun välittäjäksi sitä nyt sitten sanotaan, tai mikä nyt lie rahasiirtäjä viralliselta nimeltään, niin heillä kesti se meidän tämä sopimuksen rekisteröinti nyt sitten aika kauan, ja rupesin tuossa viime viikolla sitten aika ahkerasti niitä pommittamaan ja häiritsemään sen asian vuoksi, niin sitten alkoi tapahtumaan. Tuossa jo vähän tuumittiin, että näinkö pitää lähteä sinne konttorille vähän hillumaan Markon kanssa, mutta se oli kuitenkin, oliko se jossain Ruotsissa tai jotain, niin ajattelin, että jätetään nyt Ruotsin matka väliin ja yritetään etänä vielä. Mutta jes, verkkokauppa on kuitenkin nyt auki ja minä nyt ajattelin, että voitaisiin pikkasen vilikasta, että mitä meillä tällä hetkellä siellä verkkokaupassa on, niin tiedätte sitten. Ehkä se vähän helpottaa, kun videomuodossa tsekataan. No niin, siinähän niitä nyt sitten ois. Eli periaatteessa löytyypi 3 eri lajia, eli tämmöistä vaaleeta, pehmeäksi kiteytettyä monikukkahunajaa. Sitten löytyy tää tattarihunaaja, se on vähän tummempaa, selkeästi väriltään. Ja sitten on tällaista vapaasti kiteytyvää monikukkahunajaa. Mutta lähdetään nyt liikkeelle tästä pehmeäksi kiteytetystä monikukkahunajasta, koska tätähän ei silloin ollut, kun me sen ensimmäisen YouTube-videon hunajista julkaisin, kun päätin, että sähköpostilla niitä tilauksia otan vastaan ja näin päin pois. Tämä on nyt siis sellaista hunajaa, joka tulee säilymään pehmeänä, tämmöisenä notkeena, ei tule kovettumaan niin kuin nuo muut hunajat saattaa vähän karkeammaksi ja kovemmaksi muuttuu. Mutta katsotaan vähän millaista tää on. Eli tää on nyt tällaista jopa vähän niinku valluu. Nämä on minulla ollut vähän viileessä, että kun nämä on huoneen lämmössä, niin sitten nämä kyllä tulloopi notkistumaan vielä lisää. Eli tähän niinku lusikka menee hyvin ja tää on tällaista hyvin valuvaa, mutta tosiaan valluu vielä paremmin kuin vähän aikaa on lämpimässä. Ja tää on nyt sellaista hunajaa, joka sitten säilyy tämmöisenä pehmeänä. Tää on nyt melkein voisi sanoa, kun tää oli tuossa kellarissa minulla, niin tää on melkein niin kuin olisi jääkaapissa, että se on vähän jämäkempää nyt sitten. Mutta tää hunaja on siis tehty niin, että kun hunaja alkaa jossain vaiheessa sen linkouksen jälkeen kitteytymään, eli hunajan sokerit alkaa pikkuhiljaa siellä kitteytymään, sinne alkaa tulla semmoista karkeutta siihen hunajaan, niin tätä on käyty sitten semmoisella metallisella kierrukalla kevyesti vaivaamaan, eli sitä on liikuteltu ja pyöritelty ja sitten se hunajan kiderakenne siinä vähän niin kuin hienontuu ja se tulee sitten myöskin pysymään sellaisena hienompana ja sen takia se ei sitten tule kovettumaan eikä kitteytymään sitten sen enempää, eli se pysyy sellaisena. Siitä syystä, että tämä on tällaista pehmeätä, niin tämä on nyt tällä hetkellä ainut hunaja, mitä myydään pullossa, puristepullossa, koska tämä on sellainen, joka varmasti tulee sieltä pullosta ulos. Pysyy pehmeänä ja notkeena. Sen takia näin. Muut tattari ja tämä vapaasti kiteytyvä on vapaasti kiteytyviä, eli ne alkaa jossain vaiheessa vähän muuttumaan karkeammaksi ja saattaa kovettua, niin sitten se voi olla haasteellisempaa saada sieltä pullosta ulos.
Toki jos sitä hunajaa vähän lämmittää esim. Vesihauteessa, niin se tulee kyllä silloin sieltä niin kuin lämpimässä vesihauteessa, niin se tulee sieltä pullosta kyllä ulos. Itse on jopa, tietysti ei se nyt ihan niin hyvä juttu ikinä ole, mutta jos on purkin pohjalle vähän jäänyt ja kovettunut, niin ihan joitakin sekunteja pitänyt mikrossa sitä ja sitten vähän veihellä vaikka hämmentänyt, niin sen jälkeen se on aika notkeeta. No, mikro ei ole tietysti hyvä juttu, siitä voi ominaisuuksia tuhoutua, mutta minun mielestä nyt silti se on terveellisempää kuin tuo teollinen valkoinen sokeri. Tattarihunaaja. Tämähän on kanssa, mitä on myynyt jo aikaisemmin, ja tämä on nyt niin sanotusti sitä vapaasti kitteytyvää, eli tämän annetaan vapaasti kitteytyä. Se on ollut silloin aluksi semmoista niin kuin tumman kirkasta, vähän niin kuin tumma siirappi, hyvin juoksevaa luiruu, mutta myöskin tässä ne hunajan sokerit on vähän lähtenyt kitteytymään, siitä on muuttunut, se on alkanut muuttua pikkusen karkeammaksi. Tämäkin on ollut nyt viileessä, tämä ehkä vielä jotenkin saattaisi vallua, mutta tämä on niin kuin, en tiedä näkyykö kameraan, mutta tämmöistä vähän karkeampaa nyt. Vielä kuitenkin vähän tuommoista notkeeta, että ei niin kuin juoksevaa, mutta ei kuitenkaan vielä ainakaan ihan lohkeavaa. Tattarin ominaisuus on kai vähän semmonen, että se ei ihan niin herkästi kittevy sitten ihan semmoiseksi kovaksi, että en tiedä tuleeko siitä ihan lohkeavaa sitten kuitenkaan, mutta tämmöistä on tattarihunaja. Ja sitten seuraavaksi otetaan vuoroon vapaasti kitteytyvä monikukkahunaja. Eli tämä on myöskin nyt sitten sellaista, joka on ollut hyvin niin kuin sitä kirkasta juoksevaa, ihan luiruu silloin linkouksen jälkeen. Ja se on saanut vapaasti kitteytyä, eli ne sokerit on alkanut siinä pikkuhiljaa kitteytymään. Se on alkanut muuttua karkeaksi. Katsotaan, mitä purkista löytyy. Niin kuin näette, niin tämä on aika karkean näköistä. Tämä on jo kovettunut, mennyt tämmöiseksi. Tuossa näkyy tommosia niin kuin vaaleampia kohtia, kuvioita. Sanotaan, että ne on niin kuin jääkukkakuvioita. Tuolta purkin läpikin voi jopa vähän näkyä lasin läpi. Se tarkoittaa sitä, että sen hunajan vesipitoisuus eli kosteusprosentti on hyvin alhainen. Silloin siihen tulee tuommoista jääkukkakuvioa ja se on erittäin laadukkaan hunajan merkki silloin, kun se kosteus on alhainen. Eli sitä ei kannata säikähtää, vaan se on erityisen hyvä asia hunajassa, jos tuommoista näkyy. Mut niin, vieläkö tässä nyt sitten katsotaan. Eli tää on nyt jo niin sanotusti lohkeavaa hunajaa. Eli on vähän jämäkempää. Ehkä huoneen lämmössä lähtee vähän paremmin. No syvältä kun kaivaa, niin siellä on vielä vähän tuommoista notkeampaa tavaraa, mutta ei kuitenkaan mitään valuvaa enää. Meillä on tässä toinen vapaasti kitteytyvä. Toimikoon tämä nyt sitten esimerkkinä. Eli tämähän on nyt sitten jo selkeästi, että tämä ei ole ihan lohkeavaa vielä. Tää on tällaista. Vähän pehmeitä vielä. Voi olla, että on vähän eri tarhalta, vähän eri kukkia, ei kitteydy ihan niin nopeasti. Tuleeko kitteytymään ihan tollaiseksi, vaikea sanoa. Mutta näissä voi olla pieniä eroja. Mutta kuitenkin ideana se, että sille ei ole niin kuin tehty mitään muuta kuin se on vaan purkitettu. Ja sen jälkeen se saapi olla näin. Miten nyt sitten purkissa on ja muuttuu sellaiseksi kuin muuttuu. Ja niin kuin nyt näette, niin kuin tämäkin on tällaista karkean olosta ja suussakin tuntuu nuo kitteet.
varmasti. Oon joskus kuullut jotkut sanonut, että ostin siltä ja siltä sitä hunajaa ja se oli, se oli sellaista karkeata, siihen oli varmasti lyöty sokeria sekkaan, kun se oli sellaista. Niin jos kotimaiselta tuottajalta ostatte, niin ne on ihan höpö juttuja, vaan se on todennäköisesti se hunaja vähän kitteytynyt ja niin kuin sanoin, niin se on ihan hunajan luontainen ominaisuus ja riippuu vähän minkä kukkien medeistä se on sitten kerätty, että miten karkeata ja kovaa siitä tulee. Että kukkaan varmasti kotimainen hunajan tuottaja niin ei lähde sokeria kyllä sotkemaan omiin hunajiinsa, että sillä sanotaan, että business on sen verran pieni, jos se jotakin kymppejä sillä tienaat, että siihen sokeriin sotket, niin ei varmasti kukaan lähde mainettaa uhraamaan sillä, että sitä sokerilla rupeaa jatkamaan. Itse asiassa tässähän juuri julkaistiin EUn ammattimehiläistarhaajien liitto oli tutkinut suomalaisten ruokakauppojen hyllyjen hunajia ja siellä oli todettu, että EUn ulkopuolelta tulleesta hunajasta jopa 60% on ollut väärennettyjä ja kotimainen hunaja sai puhtaat paperit, siitä voimme olla ylpeitä ja iloisia. Eli jos oikeasti haluatte hunajaa, aitoa hunajaa, ostakee kotimaista, voitte olla varmoja, että saatte sitten hunajaa, eikä myöskään tuu mitään ylimääräistä siellä mukana. Saksassa tuo sama prosentti oli ollut yli 80, että siellä on aika jopa vaikea löytää sitten ihan aitoa hunajaa kaupan hyllyltä. Ja varmasti tulloopi olemaan makueroja näissä purkeissa sitten myöhemmin, jos nyt vaikka tillaatte ja jos tillaatte keväällä, jos hunajaa enää keväällä on mitä myyä, niin voi olla, että on sitten eri tarhalta hunaja, niin makueroja ominaisuuksissa vähän eroja, mutta tälleen näin niin kuin pääpiirteittäin nyt sitten tämä homma. No joo, sitten jos nyt vaikka tillaatte useampaa eri makkuu, sanotaan, no tämän tietysti tattarin ja pehmeäksi kiteytetyn monikukan erottaa jo väristäkin, mutta kuitenkin kaikissa näissä purkeissa lukee aina, siellä on tarra, mitä se hunaja on. Eli vaikka olisi vähän saman väristäkin, niin siitä tiedätte. Mutta jees, oikeastaan nyt sitten siinäpä ne nämä meidän verkkokaupan hunajat tällä hetkellä on, eli 350 gramman lasipurkkiin ja 500 gramman lasipurkkiin ja sitten on tää 250 gramman puristepullo. Niitä on tällä hetkellä, tilanne voi muuttua, jossain vaiheessa joku tuote voipi loppua, tai jos purkit loppuu tai näin, niin sit sitä ei vaan verkkokaupasta saa tilattua, mutta pyritään sitten saamaan sinne aina lisää kuitenkin sitä tavaraa. Mutta testien perusteella nyt näyttäisi, että meidän verkkokauppa pelittää ihan hyvin, on tehty testiostoja ja tällaista ei pitäisi olla mitään ongelmaa, eli ei muuta kuin vaan tillailemaan ja niin, ja tietysti sitten se tärkeä, eli mistä se verkkokauppa löytyy. Eli verkkokaupan osoite on kauppa.sisulasse.fi. Katsotaan, jos me saan tuohon osoitteenkin näkymään. Ja myöskin laitan tämän videon tuonne kuvaustekstiin alle, kun näppäätte auki, niin sinne linkin. Sieltä pääsette sitten sinne verkkokauppaan suoraan. Ja tuun myös Facebookiin laittamaan ainakin ja varmaan Instagramiin sitten linkit ja tiedot siitä verkkokaupasta. Tällä hetkellä tosiaan myyään nyt sitten vaan hunajaa. Katsotaan, tuleeko tulevaisuudessa sitten jotain muuta mielenkiintoista myös sinne verkkokauppaan myyntiin, mutta se nyt on niin kuin pääasia, että saadaan tälle hunajalle nyt semmoinen järkevä kanava, mistä tätä sitten myyä eteenpäin. Katsotaan, riittääkö sitten ensi kauteen asti, että tullaanko loppumaan jossain vaiheessa kesken. Tätä mennä jos jatkuu, niin
varmaan tullaan loppumaan, mutta nythän ollaan vielä alussa, niin aika näyttää. No niin, voi vitsi. Tulipas paljon asiaa. Just mietin, että varmasti tulee taas käymään niin, että mietin sitten videoeditoijasta, no voi vitsi, jäipä aika oleellinen asia se ja sekin sanomatta ja näin päin pois, mutta toivottavasti siinä nyt olisi pääpiirteittäin saatte jotakin selvää. Pistäkää kysymyksiä kommentteihin, jos tosiaan mitä heräs. Tai sitten jos haluatte ihan yksityisviestillä kysyä, niin sesisulasse@gmail.com on toiminnassa edelleen. Sinne voi laittaa sähköpostia. Ja Instagram ja Facebook, siellä voi laittaa yksityisviestiä. Sähköpostilla en ota enää hunajatilauksia vastaan, että jos verkkokauppa vaan toimii, niin mennään nyt jatkossa sitten sillä. Mutta muita hunajakyselyjä ja ihan jos mitään muutakin asiaa, niin sinne voi sähköpostiin laittaa. Eipä siinä. Kiitoksia kaikille, jotka olette jo hunajaa tähän mennessä olette aikaisemmin tilannut ja kiitoksia teille, jotka aiotte tilata tai tuutte tilaamaan verkkokaupasta. Ja kiitoksia myös teille, jotka katoitte videon, vaikka ette nyt välttämättä hunajaa tilaisi tai muuten ette hunajasta sitten välitä. Pistäkää tosiaan peukkuu videolle, jos tykkäsitte ja kysymyksiä, ajatuksia kommentteihin ja kanavaakin saa laittaa tilaukseen ja palataan seuraavalla videolla. Ei kun morjes.